No niin, tällä kertaa se on totuusetsivä pientä kirjaesittelyä ja kirja-arvostelua täältä. Tällä kertaa elämänkerta J.R.R. Tolkienista, eli tästä Taru Sormusten herrasta ja Hobbitin ja tämän Silmarillionin kirjoittajasta. Mennään brittiläiselle maaseudulle ja tullaan selväksi siitä, että minkälainen mies tämä Tolkien oikeastaan oli. Ja ensinnäkin hän oli aika uskonnollinen ja oli myös opettaja ja oli myös sodassa. Ja näistä kaikista syntyy aika paljon inspiraatiota, kunnes sitten elämänsä loppuvaiheessa, jolla hän kirjoitti sitä Silmarillion kirjaa, hän tuppasi vähän eristäytymään ja olemaan enemmän niin kuin yksin. Ja tästä kirjasta käy hyvin ilmi se, että miten tämmöinen niin kuin kirjailija, se ei välttämättä kasva ja kehity semmoisessa tyhjiössä se tarina. Tämä oli todella mun mielestä hyvin kirjoitettu teos. Ja mitä mä Goodreadsista katsoin tätä teosta, niin tämä oli myös saanut aika hyviä arvosteluja siellä. Mitä mä ajattelen, että on aika ymmärrettävää. Ja musta tuntuu, että vaikka tämä, mitä mä kuuntelin tän, niin tämä oli niinku suomeksi. Tämä on VSOY julkaisema. Mutta tämä varmaan, kun tämä on jo aika vanha teos, niin se saattaa kyllä löytyä YouTubesta niinku englannin kielellä, sillä alkuperäisellä kielellä, niin varmaan ilmaiseksi voisi kuunnella. Jos olette kiinnostuneet silleen niinku Taru Sormusten herrasta siitä, että miten tämä tarina syntyi ja mitkä oli niitä innoittavia tekijöitä siinä, niin tämä on ehdottomasti sellainen teos, joka kannattaa kuunnella. Ja suomalaisessa teoksessa mun mielestä on myös hyvä lukija, sellainen kuin Toni Kamula. Ja mun mielestä tämäkin oli äänitetty Silencio Studio Helsingissä. Eli nämä on hyvälaatuisia teoksia, oikeasti ne on hyvin luettu. Nämä tämmöiset, mitä mä oon nyt viime aikoina arvostellut tänne, jotka mä oon ostanut. Mutta viimeisen pointtina pitää sanoa se, että toi Silmarillion kirja on varmaan sellainen, joka on saattanut jäädä aika monelta niin kuin tutkimatta, ja siitä ei kai ole tehty semmoista elokuvaa. Ja näähän on sellaisia niin kuin leffoja, että niistä on sitten syntynyt kaikenlaista oheiskrääsää myös. Ja tässä kirjassa puhuttiin myös siitä lisensointihommasta ja siitä, että kun haluttiin tehdä Taru Sormusten herrasta animaatioja, mitä tämä tyyppi Tolkien itse ajatteli siitä silloin, ja miten tämä kirjan työn jälkeinen menestys ja se, että tämä sai sitä aika paljon rahaa, niin sitten vaikutti tähän mieheen. Niin, tämä mies ei välttämättä nauttinut julkisuudesta ihan niin hirveästi.